No Toni tässä terve. Kuule, mä en tuu huomenna töihin. Mä katson tuossa mun motivaatiomittaria ja se on kyllä ihan nollilla. Et tarkistin, niin mulla ei kyllä yhtään vittuja annettavaksi nyt. Et ei napostele. Niin, nyt on torstai. Perjantai. Niin, ei olla. Ei oo työpäivä niin. Niin, nähdään maanantaina. Joo. Maanantaihin sitten, niin. Joo. No niin. No hyvää viikonloppua. Motivazione zero.